ollaan Eero Ottrosen eli edeltäjäni Lämmöllä-lehden ex-päätoimittajan kanssa täällä Lämmitysenergiayhdistyksen arkistossa. Ja täältähän löytyy kaikennäköistä mielenkiintoista energiatehokkuussopimuksia ja kaikkea muita tällaisia tärkeitä papereita. Löysimme myöskin täältä Öljyalan keskusliiton vuosikirjan vuodelta 1985. Ja täällähän kerrotaan, että tiedotustoimintaan tulee tämmöinen Lämmöllä-lehti. Muistatko? No et ollut silloin, Eero, vielä Öljyalan keskusliiton palveluksessa, mutta kerroppas hiukan, mitä siinä päätettiin. Joo, en ollut paikalla, mutta muistan tästä kuulleeni, että silloin on aloitettu Lämmöllä-lehteä. Ja historiankirjat paljastaa, että alkuaan Öljyala ja LVI-ala on tehnyt yhteistyötä yhdessä ja ajatellut, että asumisen asiaa kuin lämmityksen asiaa tehdään lehden muodossa pientaloasukkaille, mutta silloin myös öljylämmitystä oli aika paljon vielä niin kerros kuin rivitaloissa, niin myös suunnattuna sinne. Ja unohtamatta mitenkään sitten myös maatalouspuolta. Aika paljon polttoöljyä käytettiin maataloudessa lämmitykseen kuin sitten konepuolella. Öljyalan keskusliitossa tosiaan oli öljyyhtiöt ja niin kuin tuossa nyt mainitsitkin, niin sitten oli näitä LVI-alan toimijoita myöskin. Ja siellä tämä hallitus sitten päätti, että tämmöinen lehti pitää saada aikaiseksi ja siihen sitten valittiin kumppaniksi Sanoman yrityspalvelut, joka niin sanotusti toimi kustantajana. Tässä oli 85 julkaistiin 3 lehteä, helmikuussa, toukokuussa ja syyskuussa, eli 3 lehteä vuodessa. Ja painosmäärä oli niinkin vaatimaton kuin 700 000. Minusta tuntuu, että se on ollut suurin painosmäärä mukaan lukien kaikki aikakauslehdet sillä ajalla. Ja tästä muistan jälkeenpäin niin kuin kuulleeni, että sillä on henkseleitä paukuteltu, että tämmöinenkin kunnia on joskus saavutettu. Että valtava on kyllä ollut painosmäärä. Se ei tarkoita tietysti kokonaisuudessa, että lämmitettyjä asuntoja on ollut ihan tuota koko luokkaa. Veikkaisin, että se on pikemminkin ollut jossain siellä 500 000 huitteissa, että lehteä on sitten painettu jaettavaksi LVI-liikkeiden kautta erilaisissa messu- tai muissa tapahtumissa. Tämmöinen siitä tulisi mieleen, mutta että hyvin on kunnioitettava. Kyllä silloin on painopaperia koneet ajaneet ihan siellä on rotaatiopaino pyörinyt aika vinhaa vauhtia. Tietysti jos ajattelet, että on jaettu myöskin rivitaloihin ja mahdollisesti kerrostaloihinkin tällaisille asukkaille, jossa tämä rivitalo tai kerrostalo lämpenee öljyllä, niin kyllähän sinnekin tietysti niitä lehtiä jonkun verran menee. Ja sitten tässä oli maatiloja ja yrityksiä ja sitten tietysti varmaan silloinkin jaettiin eri kuntiin näille kunnan viranomaisille, missä silloin varmaan eri kuntien vuonna 1985 siis kuntien eri kiinteistöt myöskin pitkälti aika paljon varmaan lämpeni öljyllä. Näin uskoisin, että silloin vielä näinkin on tapahtunut ja nyt kun otit tuon kuntasektorin tuossa puheeksi, niin uskoisin, että yhtä lailla niin keskusliiton kuin täältä LVI-tietokeskuksen kautta niin on löytynyt rekisterejä sitten yhteistyökumppaneiden osalta, että lehteä on jaettu viranomaispuolelle ja kuntiin sitten määrättyihin kiinteistö- ja energiapuolen osoitteisiin, että se varmasti on kasvattanut huomattavasti sitten myös painosmäärää. Ja silloinhan tässä oli tietysti sitten myöskin näitä erilaisia huoltoasemia hyvin vahvasti mukana, eli siellä oli niin kuin muun muassa semmoisia kuin Kesoili ja Finnoili ja öljy ja näin. Ja totta kun tonkin nyt otit puheeksi, niin tarina ei kerro tai kukaan ei ole kertomassa, mutta voisin kuvitella, että lehti on ollut saatavissa näillä myös niin osin jopa huoltoasemilta. Kyllä, näin mäkin niin tavallaan vähän ajattelin. Että kyllä. Samoin kuin sitten tietysti niin kuin tuossa mainitsitkin nämä messut, niin silloin jossain vaiheessa varmaan 85 ja sinne aina 90-lukuun saakka ja oikeastaan 2000-luvun alkuun saakka, niin öljyalan toimijat niin aika aktiivisesti kuitenkin kävi näillä eri messuilla. Joo, oli yhteisosastoja, järjestettiin laitetoimittajien kanssa ja myös laitetoimittajat hyvin aktiivisesti pitivät omia osastojaan. Että messutoiminta, muistan itse niin kuin aikaisemmista työtehtävistä, niin oli hyvin voimakasta silloin 80-luvun loppupuolella ja koko 90-luvun. Että vasta oikeastaan sitten tällä vuosituhannella se vähän muutti muotoaan, toi messuilu, mutta todella isoja
rakennusalan messuja, joissa energiayhtiöt ja LVI-alatoimijat oli hyvin aktiivisesti mukana. Kyllä, kyllä. No nyt meillä on tässä tämä ensimmäinen lehti. Meillä tosiaan täältä arkistosta löytyy nämä kaikki lämmöllä-lehdet tämmöisiin koviin kansiin sidotussa muodossa. Ja tässä nyt on historian ensimmäinen lämmöllä-lehti. Ja täällähän on sitten Kai Hietarinta kirjoittanut ensimmäisen pääkirjoituksen, joka on Öljyalan keskusliiton hallituksen puheenjohtaja. Miltä tämä lehti sun silmiin, Eero, näyttää, kun sä oot yksi lämmöllä-lehden pitkäaikaisimmista päätoimittajista? No ihan hyvältä näyttää. Tietysti onneksi ei jääty paikalleen, että lehden ulkoasua kehitettiin. Ei nyt vuosittain, mutta aina muutaman vuoden välein. Mutta hyvältä näyttää siis ensimmäinen numero. Kai Hietarintahan muistetaan Nesteen johtajana ja myös muistaakseni jossain vaiheessa oli Jääkiekkoliiton siellä johtotehtävissä. Tämä on polkastu tämä lehti käyntiin nyt LVI-tietokeskuksen ja Öljyalan keskusliiton toimesta ja ulkoistettu sitten tuonne yritysjulkaisuihin sinne Sanomalle. Kyllä, kustantaja. Niin, toteutus, mutta kun katsoo tätä ensimmäistä lehteä ja näitä tekijöitä, niin siinä on taustalla öljy-yhtiöiden ihmisiä ollut vaikuttamassa ja asiantuntijoina ja myös keskusliiton henkilökuntaa. Että aika lailla samalta pohjalta muistelen, että silloin kun itse hyppäsin 2000-luvun alussa remmiin, niin lehteä edelleen suunniteltiin ja toteutettiin. Että Plärätään vähän tätä lehteä, niin katsotaan minkälaisia juttuja siellä on. Tässä ensimmäisessä lehdessä, niin kuin tässä 80-luvulla, niin oli aika paljon tämmöisiä asumiseen liittyviä juttuja, että se ei pelkästään profiloitunut niin kuin suoraan esimerkiksi tässä tapauksessa vaikka öljylämmitykseen. Joo, ja näin oli hyvin pitkälle niin ihan sinne 2010 asti, ennen kuin minä hyppäsin päätoimittajaksi. Lehteä toimitettiin 3 tai parhaimmillaan jopa 4 numeroa vuodessa. Ja silloin kun sitä toimitettiin 4 numeroa vuodessa, niin lehden sisältö jakautui hyvin pitkälle asumisen asioihin tai lämmityksen asioihin. Että pyrittiin niin kuin, etenkin silloin, kun pääpainopiste kohderyhmänä oli pientalot, niin antamaan lukijoille hyvin paljon vinkkejä siihen pientaloasumiseen tai sen rakennuksen energiatehokkuuden parantamiseen, eli tarkoittaen muita remonttia kuin itse lämmitystaparemontteja. Että oli tärkeää, että pidetään huolta tiiviydestä. Tehtiin niin kuin artikkeleja, jotka käsitteli eristämistä, kattojen kunnostamista ja yleensä niin kuin lämmön hukan vähentämistä. Sen tyyppistä paljon. Plus sitten kaikki muut asumiseen sinne sisätiloihin liittyvät kylpyhuone- ja keittiöremontit. Näistä oltiin niin kuin kiinnostuneita. Kyllä. Nythän me tietysti ollaan jatkettu täällä samalla linjalla siinä mielessä, että nyt näissä nykyisissäkin ja uusimmissa Lämmöllä-lehden jutuissa on myöskin kaikkea muutakin asumiseen liittyvää. Edellisessä Lämmöllä-lehdessä esimerkiksi oli tästä robotiikasta, kun on robottiimureita ja robottiruohonleikkureita ja muita vastaavia. Niin. Kyllä, kuulostaa ihan hyvältä ja näin pitää ollakin, koska yhtä lailla se, että lehden jutut ovat monipuolisia, niin se kiinnostaa lehteä pitää pitempään esillä ja uudelleen palaamaan. Ja pikkuhiljaa sieltä tulee ne kaikki jutut kaluttua ja sitten siinä saa imurijuttu paikkansa ja tulee myös huomioitua, että öljypoltinkin pitäisi huoltaa välillä. Että näin se vaan menee. Että monipuolinen sisältö on sinällään hyväksi. Kyllä. Kerros Eero, missä vaiheessa sä itse hyppäsit tämän Lämmöllä-lehden pariin niin sanotusti, tai miten sun tiet kohtasi Lämmöllä-lehden kanssa aikoinaan? No mä aloitin 2003 huhtikuun alussa Öljyalan keskusliitossa ja veikkaan niin, että sen vuoden ensimmäinen numero oli jo tehty messuja varten, että uskoisin, että 2003 toisesta numerosta lähtien olen ollut mukana. Sä kirjoitit niin kuin asiantuntijana juttuja sinne. Joo, olin sanotaan siitä 2010 asti niin kuin mukana toimitusneuvostossa ja vastuualueena oli sitten enemmän niin kuin juttujen tekninen sisältö. Ja sitten 2010 niin organisaation muutoksen osalta niin otin sitten vetovastuun koko
lehden osalta ja siirryin päätoimittajaksi. Sulla tuli pari natsaa lisää tuohon olkapäihin. No joo, näin voisi sanoa, että vastuu kasvoi. Että nähtävästi näkivät, että pystyn hoitamaan sitten sen päätoimittajan roolinkin. Mulla oli hyvä tiimi siinä, meillä oli hyviä kirjoittajia, meillä oli hyvä viestintäpäällikkö ja noin, että eihän itse sitä lehteä tehnyt, vaan piti lankoja kasassa ja katsoi, että lehti tuli ajallaan valmiiksi ja saatiin se painoon ja näin. Ja mukavaa hommaa se oli alkuun. Oikeastaan siitä 2010 lähtien, niin siitä tehtiin sitten niin kuin 3 lehteä. Että silloin se alkujakso, kun olin sitten siellä kirjoittajan roolissa, niin silloin meillä oli 4 lehteä vuoteen. Että se oli niin kuin jatkuvaa tekemistä oikeastaan, kun saatiin lehti jakeluun asiakkaille, niin seuraava aloite. Kyllä. Siinä ei hirveästi tarvinnut miettiä, että mitä hän tässä seuraavaksi tekisi, koska niin kuin sanoit, niin edellinen kun saatiin paino ja se lähti eteenpäin, niin sitten ruvettiin jo heti saman tekemään seuraavaa. Kyllä, joo, siinä oli selkeä rytmitys ja ehkä teemotuskin sillain, että se suunniteltiin kyllä jo 4 numeron osalta aika tarkkaan teemotukseen, koska ne nyt tietysti liittyy jokainen vähän eri vuoden aikaan, niin eri asiat oli eri tavalla pinnalla. Siitä se lähti, mutta näin meni. Ja kesänumero oli täysin erilainen kuin sitten loppuvuoden numero, talvinumero. Aivan. No jos sä peilaat sitä ja muistelet sitä, oliko se 2003, kun sä sanoit, että sä niin sanotusti hyppäsit remmiin ja sitten olit tuohon 2023 saakka niin sanotusti mukana tässä, niin miten tämä Lämmöllä-lehti sun mielestä on muuttunut siinä matkan varrella vai muuttuuko se millään tavalla? Onhan se muuttunut. Lähinnä se on muuttunut niin kuin ulkoasullisesti. Sitä mä ehkä voisin korostaa, että meillä oli aina lehti, joka sopi siihen ajankohtaan, että se ei niin kuin päässyt vanhentumaan. Että kyllä me niin kuin ulkoasuun panostettiin ja kehitettiin. Sisältöpuolelta sanoisin, että aihepiirit ei ole hirveästi muuttunut. Ne on kaikki ollut tärkeitä asioita ja pidetty mukana. Ehkä näkökulma niihin artikkelien sisältöön on vähän muuttunut, koska öljylämmitys on muuttunut 20 vuodessa. Mutta että sinällään aihepiiri on hyvin pitkälle sama. Juttuja käsiteltiin eri tavalla ja ehkä ei ollut niin paljon sitten enää sivumääriä ja mahdollisuus käsitellä niin laajasti, että tehtiin tiiviimpiä, ytimekkäämpiä juttuja. Mutta että ei nämä aiheet ole niin kuin sinällään miksikään muuttunut. Että ihan samasta neuvonnasta on tärkeää puhua, energiatehokkuudesta sinne lukijoille. Että muutetaan näkökulmaa ehkä, miten asiaa lähestytään ja kirjoitetaan niin kuin tätä päivää. Kyllä. Onko sulla jäänyt jotain sellaisia juttuja tai aiheita mieleen tästä sun uran varrelta ja tästä päätoimittajan uralta, mitkä jotenkin on sulla jäänyt mieleen ja mistä sä niin kuin itse oot ylpeä tai tyytyväinen? Päätoimittajan aikanahan mä kirjoitin etupäässä pääkirjoituksia ja kyllähän siellä muutama timantti on. Ja lähinnä ehkä ne jäi mieleen siitä, että otettiin aika reippaasti kantaa niin kuin sitten tähän öljylämmityksen alasajoon. Me olisi haluttu nähdä se vähän ehkä eri tavalla, että miten se tulee pitää. Niin silloin piti ehkä niin kuin näpäyttää myös sitten vallanpitäjiä, että siitä, että ne nyt lähinnä, mutta sitten on, jos laajemmin ajattelee, missä on ollut ideoimassa ja mukana, niin kyllä mä nostasin tämän höyläyhteistyön ja energiatehokkuuteen liittyvät artikkelit tai asiantuntijahaastattelut. Ne oli todella tärkeä osa ja niitä mä niin kuin ehkä arvostan lehden sisällössä eniten. Ja toivon ja uskonkin osittain, että ne on kiinnittänyt huomiota lukijoissa ja sitä kautta on ehkä pystytty niin kuin pitkässä juoksussa muokkaamaan sitä ajatusmaailmaa, miten öljylämmitystä viedään energiatehokkuuskärki edellä eteenpäin.
Mulla on itsellä semmoinen mututuntuma, tietysti kun olen itse journalisti taustoiltani ja tehnyt toimittajahommia, niin aika useasti sellaiset jutut kiinnostaa, missä se aihe pystytään jollain tavalla kertomaan jonkun ihmisen kautta ja antaa ikään kuin sille kasvot sille aiheelle. Mutta miten sä itse koet, että mitkä niin kuin, tällaiset aiheet ikään kuin, no sä tuossa niin kuin jo vähän kerroitkin niitä, että mitkä jutut ihmisiä noin niin kuin lähtökohtaisesti kiinnostaa, mutta just peilaten tähän, että ikään kuin annetaan kasvot sille aiheelle, niin minkä tyyppiset jutut sun perstuntuman mukaan niin kuin ihmisiä kiinnostaa? Tuossa olet ihan oikeassa, että kyllä joka numeroon pyydettiin ja pyrittiin löytämään siis kiinteistöjä, missä myös kiinteistön asukas lähtee mukaan. Ja vähintään yksi, parhaimpina aikoina niitä oli useampia, saattoi olla silloin kun sivumääriä oli enemmän, niin 2-3 esimerkkitapausta. Ja kyllä nämä on tärkeitä ja pidä edelleen, että niitä kannattaa jatkaa ja pitää mukana, koska sitä kautta myös se lukija samaistuu sen kaverin esimerkin mukaan, että no näinhän ne asiat on minullakin. Ja jos kaveri on tyytyväinen ja tehnyt jonkun energiatehokkuutta parantavan toimenpiteen, niin moni lukija miettii siinä, että hei, mun pitää ruveta kans miettimään tätä vastaavaa, selvittämään ainakin, että onko se minun tapauksessa nyt oikea ratkaisu, paras tapa tähän, ja sitä kautta niin viedä sitten sitä oman kiinteistön energiatehokkuutta paremmaksi ja eteenpäin. Kyllä. No, niin kuin sanottu, niin maailma muuttuu. 85 tosiaan niin Lämmöllä lehti meni painetussa muodossa ja painosmäärä oli niinkin huikea kuin 700 000. Nyt ollaan siirrytty tästä painetusta lehdestä hyvin pitkälti digipuoleen ja meillä on verkkolehti ja nyt ei ainakaan toistaiseksi ei ole tarkoitus enää painaa painettua lehteen. Me tehtiin tällainen lukijakysely tuossa, mikä päättyi nyt itse asiassa helmikuussa ja siihen vastasi vajaa 800 henkilöä, mikä nyt oli ihan hyvä otanta. Ja siinä niin kuin aika moni niin kuin oli sitä mieltä, että tämä digilehti on itse asiassa aika hyvä. Meillä nyt on tietysti se, että meidän pitää saada nämä kaikki öljylämmittäjät ja muut vastaavat niin sanotusti löytämään se lehti. Ja siellä nyt kävijämäärät on noussut. Tällä hetkellä meillä on niin sanotusti noin 11 000 aktiivista lukijaa sillä lehdellä, mikä on ihan hyvä määrä. Kyllä. Mutta me tavoitellaan tietysti paljon enempää. Mutta palaute niin kuin tämän lukijakyselyn pohjalta esimerkiksi on ollut hyvin positiivista, koska digipuoli ja verkkolehti tietysti mahdollistaa sen, että siellä voi olla näiden luettavien artikkelien lisäksi myöskin podcasteja, mitä nyt niin kuin tässä esimerkiksi parasta aikaa tehdään. Siellä voi olla videoita, siellä voi tehdä animaatioita ja kaikkea muuta vastaavaa. Mitä sä, Eero, tämmöisenä vanhan koulukunnan päätoimittajana oot mieltä tästä verkkolehtipuolesta? Aikansa kutakin. Mä sanoisin, että suunta on ihan oikea. Ja jo omana aikana siitä puhuttiin varmaan 50 vuotta. Ja silloin ne kokeilut oli vähän muuta, niin kuin nettisivujen kautta vastaavia, mutta että ei päästy koskaan niin kuin varsinaiseen verkkolehteen. Mä liputan ihan täysin ja toivotan onnea, että suunta on oikea ja mä yllätyn, että jos siellä nytkin lämmitteistä jo 10% on, niin vuoden päästä siellä on jo 4-50%. Joo, kun se kasvaa kuukausitasolla koko ajan. Kyllä. Et ihan oikea suunta ja miettii ehkä vaan, että missä aika haarukassa sinne haluaisi vaikka sen seuraajamäärän niin kuin viisinkertaistaa, niin. Että minkälaisia panostuksia se sitten vaatii. No sehän on just se, että kuinka paljon siihen markkinointiin ja mainontaan ja muuhun vastaavaan on valmis laittaa rahaa. Sillä tavallahan se käyrä sitten tietysti nousee paljon nopeammin. Kyllä. Ja semmoinen kilpailu tuli mieleen, että jokainen nykyinen verkkolehden lukija, kun suosittelee sitä vaikka muutamalle eteenpäin, niin se äkkiä tuplautuu, kolmenkertaistuu ja palkitaan ne, jotka on niin, saanut eniten uusia verkkolehden lukijoita. Niin. Toi oli ihan hyvä idea. Otetaan toi mietintämyssy ja kehitysideaksi. Tuleeko sulla, Eero, tähän loppuun vielä jotain muuta mieleen, mitä nyt itse haluaisit mainita? No sen, että jos tätä nyt on 40 vuotta tehty, niin kannattaa jatkaa edelleen ja eikä niin kuin hyvää konseptia siinä mielessä hukata. Maailma muuttuu tänä päivänä hyvin nopeasti.
Me on nähty se niin monesti ja siinä oravan pyörässä vauhdissa pitää pysyä mukana ja Lämmöllä-lehti on minusta tehnyt sitä hyvin 40 vuotta ja suunta on nytkin oikein. Niin sen verranhan me tuossa Hannula Arton kanssa, mikä on siis Lämmitysenergiayhdistyksen toiminnanjohtaja ja näin poispäin, niin Arton kanssa ollaan tietysti mietitty myöskin sitä, että Lämmöllä-lehti nyt on ehkä tietyllä tavalla vähän profiloitunut tuohon öljylämmitykseen jossain määrin, mutta sitten tietysti jos puhutaan yleisesti ottaen niin kuin lämmityksestä ja energiatehokkuudesta ja muusta vastaavasti, niin tietysti me voidaan kehittää tätä lehteä sille, että ei nyt niin kuin liikaa profiloiduta pelkästään siihen öljylämmitykseen, vaan puhutaan ylipäänsä niin kuin lämmityksestä. Kyllä, ja kyllähän sitä on jo nyt niin kuin hybridilämmityksen muodossa tehty, ja muistelen, että muutenkin on käsitelty välillä rinnakkais- ja muita lämmitysvaihtoehtoja, että kyllä mä totakin liputan, kunhan jätätte suoraan sähkölämmityksen ulkopuolelle, niin kaikki vesikiertoinen lämmitys on siitä niin kuin tässä oli niin kuin tarkoitus just tavallaan vähän kirjoitella ja puhua. Joo, se sopii minusta kyllä lehden linjaan. Hyvä. Hei, kiitoksia Eero. Kiitoksia, Toni. Onkohan pian pakko lopettaa öljyllä lämmitys? Ja höps, meillähän on lähes uusi kattila, pärjätään sillä vielä pitkään. Teetetään vain pienet säädöt ja huollotetaan säännöllisesti. Sit vaan uusiutuvaa polttoainetta fossiilisen tilalle. Onko se noin helppoa? Jep. Lisää faktaa lämmityksestä lammolla.fi.